No niin, tässä tulisi nyt ensimmäinen video täältä Lahden kirjaston suunnalta, eli Intti-toveri meni palauttaa jotakin kirjojaan, tai jotain DVD:tä korjaan siis kirjastoon, niin ajattelin, että nyt teen ensimmäisen reissuvideon täältä Lahden keskustasta. Keskustasuunnasta, niin... Eli Intti-toverin kämppä on täältä tuonne, missä on tuo kerrostalo tuonne suuntaan, niin parin kilometrin verran matkaa, niin... Ja sitten sellainen juttu tuli minullekin hivenne ihan iloisena yllätyksenä, eli velikin tulee meidän kanssa nyt tänne, minun kanssa ja Intti-toverin kanssa tänne järven päähän. Ja oikeastaan se tulee itse asiassa puolen tunnin päästä suurin piirtein junalla tänne, niin minullekin se oli vähän yllätys tosiaan se, että velikin niin olisi tulossa tänne sitä Lappeenrannasta päin tänne Lahteen, mutta ihan iloinen yllätys se oli, ei siinä mitään. Täällä Lahden keskustassa tosiaan nyt päin ollaan ja tuossa edessä näkyy oleva Päijät-Hämeen eläinlääkäriasema, mihin nyt zoomasi, eli tuohon niin. Ja kuten äänestä varmaan saatatte vähän kuulla, niin mä oon pikkusen pienessä humalassa, koska junassa tuli otettu muutama olut kautta siideri junassa, niin olisi tietty voinut tehdä videotesti siitä, mutta ei siinä mitään. Teen sitten joku toinen kerta taas jonkun siideri kautta alkoholitestin junassa, niin... Joo. Ilman tos tosiaan mennään järven päähän ja... Sunnuntaina vissiin muuten tosiaan semmonen juttu, että käydään Riihimäellä. Siellä oli tuossa viestimuseossa ja sitten käydään myös Hyvinkäälläkin päin, niin... Jees. Tän näköistä seutua täällä Lahden keskustassa päin ja tän näköinen on tämä Lahden kirjaston yleis näkyy niinku täältä ulkoota päin. Ja juna-asemakin on tosiaan Intti-toveri kämppää lähellä, että se on noin puoli kilsaa asemalta Intti-toveri kämpälle, niin varsin lyhyt matka. Jees. Mutta ei tässä tän kummempi, että ensimmäinen reissuvideo Lahdesta päin tuli nyt tehtyä ja lähdenpä käymään tuolla sisällä päin nyt itsekin, niin. Mutta jatketaanpa harjoituksia ja tämä video raportti päätetään nyt sitten tähän.